Älä pelkää liikaa. Pelottavimmat tarinat. Onko olento SCP-järjestön SCP? Kysyvä kaveri kysyi. Ei, senkin nörtti. Sanoi sen kaveri, joka sanoi, fuck you. 16-vuotias poika kuolee ennen kuin muutan uuteen talooni. Joten hankin papin varmistaakseni, ettei se ollut kummitustalo. Mutta sitten hän nuuhkaisee ilmaa Luoksuu ja sanoo, kuin teini-ikäinen henki. voi pojat, toivottavasti kukaan ei sano tänään 3 kirjaimen palindromia. Sanon, kuulovammainen mies sanoo. Kuulin, että Peppu kutittelija riehui kaupungissani. Sitten tunsin jotain kutittavan peppureikääni. Mietin, rakensivatko avaruusolennot pyramidit? Pohdin. Ei, mutta rakennimme tämän aseen, jolla ammutamme sinua. Sanoo avaruusolento. Mies. Minä kerran kaunis tyttö. Sanoo ihmiskauppaa tekevä paha Larry.